Mä tulin ensin tänne konepuolelle, sinne prässiin. Mä olin muutaman vuoden siellä, no siellä mä opettelin kanssa, ja sitä voi oppia kuin opettelemalla. Ja sit kun tarvittiin lisää porukkaa tuolla Valimon, niin mä opettelin sit sen homman siellä. Mä oikein luulen teitä, että oppii kuin tekemällä. Siinä se kun syntyy se koru ensimmäisen kerran, kun se valetaan. Sitten se on siinä oikeassa muodossa. Kyllä mä katon. Kyllä mä katon ihmisten koruja. Sen verran on aina uteliassa katsoa, mitä koruja käyttää. Mä käytän, jos mulla käytän nyt hopeita. Mä tykkään hopeista. Kyllä ne pitää sopia arkikäyttöönkin, ettei tarvi olla aina vaan se juhlaa varten. Ensimmäiseksi tärkeintä, että se tehdään täällä. Se on suomalainen koru. Tulee varmasti olemaakin. Täältä mä korun ei ostanut, mä mistään mitään muuta koruja ostanut mistään. Näitä ne on. Käsillä mä oon aina tehnyt. Kai se varmasti käden taitoa sitten.